Mutta ensin tässä ihan näistä, että miten tämä seuranta toteutettiin. Tässä oli kysely, johon me saatiin hirvittävän hyvät vastausprosentit. Eli kaikki yliopistot, kaikki ammattikorkeakoulut vastasivat tähän kyselyyn. Ja tutkimuslaitoksista, eli tässä, niistä tutkimuslaitoksista, joiden tiedot löytyvät tutkimustietovarannosta, niin 10-12 vastasi, eli prosentti on 83. Sitten seurantaan liittyy määrällisiä indikaattoreita, ja ne haettiin organisaatioiden puolesta. Julkaisussa käytettiin vuoden 2021 tietoja, ja avoimissa oppimateriaaleissa käytettiin kumulatiivisia tietoja 30.6.2022 asti. Ja sitten oli niitä, kysyttiin tällaisia avoimia kysymyksiä, tässä ei muita seurantaan liittyviä asioita. Ja sitä kautta saatiin 121 avoimen tieteen ja tutkimuksen hyvää käytäntöä. Ja lokakuussa 12.10. on lopullisesti vahvistettu nämä asteiden ja tasojen määräytyminen. Asteisiin ei tehty muutoksia, tasojen määräytymistä ohjausryhmä siinä kohtaa muutti maaliskuussa julkaistusta seurantamallista. Ja niihin me palaan sitten organisaatioiden tai sektoreiden kohdalla. Sitten nämä tulokset julkaistaan tänään tiede- ja tutkimus.fi-palvelussa suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Avoimen tieteen tutkimuksen verkkosivuilla meiltä tulee uutinen ja infograafi. Sitten tämän seurannan yhteydessä kerättiin näitä kokonaiskustannustietoja, avoimen julkaisuuden kokonaiskustannustietoja. Niin ne julkaistaan tiede- ja tutkimuspalvelussa joko marraskuun lopussa tai joulukuun alussa. Et siinä on kansalliskirjasto eli koordinoista julkaisemista. Ja me sitten tietysti viestimme omasta puolestamme. Ja sitten sen jälkeen kokonaiskustannuskysely on julkaistu, niin seurannan ja kokonaiskustannuskysely molempien data tallennetaan avoimesti saataville tuonne tiede- ja tutkimus.fi-palveluun. Ja sitten nämä hyvät käytännöt, joita oli kerätty jo ennen tätä seurantaa, niin niistä tulee oma tietopankansa ja se on tarkoitus julkaista vielä vuoden 2022 aikana. Ja sitten tässä seurannassa, niin ihan lyhyesti muistutan tai tuon esiin, että siinä seurataan nimenomaan tämän seurantamallityöryhmän kehittämän seurantamallin avulla näiden avoimen tieteen ja tutkimuksen julistuksen ja linjauksen toteutumista tutkimusorganisaatioissa. Ja tässä organisaatioille luodaan avoimuuden kokonaisarvio, eli avoimuuden taso, ja se perustuu organisaation suoriutumiseen näillä neljällä osa-alueella, eli toimintakulttuurissa, julkaisemisessa, aineistossa ja infrastruktuureissa ja oppimisessa. Ja sitten näiden osa-alueiden aste taas lasketaan näiden indikaattoreiden perusteella, eli näiden kysymysten ja sitten niiden määrällisten indikaattoreiden perusteella. Ja niissä on myös neljä aluetta, eli ohjaavat dokumentit, palvelut ja tuotokset, yhteistyötä ei mitattu vielä tässä 2022 seurannassa. Ja jokainen indikaattori on pisteytetty, sitten saa peruspisteitä tai lisäpisteitä. Ja sitten niiden perusteella sit lasketaan nuo asteet. Ja sitten nämä keskeiset tulokset. Niin yliopistoista 36% on sijoittunut korkeimmalle avoimuuden tasolle 5. Ja puolet on sijoittunut tasolle 4. Ja kun me katsotaan sitten noita avoimuuden asteita, missä tuo taso muodostuu, niin me nähdään, että yliopistoilla on erittäin vahvaa suoriutumista 3 osa-alueella, toimintakulttuurissa, julkaisemisessa ja aineistossa ja infrastruktuureissa. Mutta oppimisessa enemmän kuin puolet jää asteelle 2 tai alhaisemmalle asteelle. Ja tämä muutos, minkä ohjausryhmä teki siinä lokakuun kokouksessa, niin silloin he päättivät, että kaikkien osa-alueiden täytyy olla vähintään asteella 3. Ja sitten sitä kautta tuo oppimisen jääminen hieman alhaisemmalle tasolle kuin noin muut asteet, niin vaikutti yliopistosektorilla aika paljon, tai siis joihinkin organisaatioihin ihan selvästi.
Sitten ammattikorkeakoulun sektorilla, niin tämä sektori yhteenlasketusti pääsi tasolle 5, eli tämä on ollut paras suoritus tällä korkeammalla tasolla. Ja tässä on, ja sitten on hyvä muistaa, että jotta pääsee tasolle 5, niin asteen keskiarvoksi riittää 3,5 tai parempi. Eli sen ei tarvitse olla 4 tai enemmän tai mitään. Et siinä riittää hyvä vahva suoritus. Ja tässä näkyy, että täällä on paljon vähemmän viitostasoa noilla osa-alueilla kuin mitä yliopistoilla oli. Mutta suoriutuminen ylipäänsä on tasaisempaa. Ja sitten on oppimisen hyvä suoriutuminen kyllä sit palkitsee ammattikorkeakoulusektoreita. Tai sektoria. Ja sitten tutkimuslaitoksia ei arvioitu oppimisessa. Eli siellä on ollut vain nämä 3 astetta, toimintakulttuurin julkaiseminen ja sitten aineistot ja infrastruktuuri. Niin itse asiassa 40% tutkimuslaitoksista korkeammalla tasolla 5 on näiden 3 sektorin korkein tulos, mutta sitten siellä on myös tämä on selkeästi bipolaarinen jakauma, eli tuolla sit lähtötasolla on myös jäänyt 40% organisaatioista. Ja lähtötasolle jää silloin, kun se avoimuuden asteen keskiarvo on vähemmän kuin 1,5. Sitten keskeisistä ohjaavista dokumenteista, niin tämä heijastelee kanssa tätä, että miten kauan erityyppiset aiheet on ollut tutkimusorganisaatioiden kehitystyössä mukana. Eli avoin julkaiseminen toteutuu 100%. Eli nämä kaikki 47 seurantaa vastannutta organisaatiota, kaikilla on avointa julkaisemista ohjaava dokumentti. Avoin toimintakulttuuri myös hyvin vahvasti, 98, aineistot 94. Sitten oppimisessa ei kysytty vain yhtä dokumenttia, vaan se on jaettu 3 osaan, eli oppimateriaaleihin, jatkuvaan oppimiseen ja avoimiin oppimis- ja opetuskäytäntöihin. Niin siinä nähdään, että se hieman aina pienenee dokumenttityyppi mukaan. Ja sitten organisaatioita, joilla oli kaikki nämä 3 dokumenttia, niin niitä oli 65%. Eli se vähän tuo tuohon vastuullinen arviointi ja infrastruktuurien avoimuus on selkeästi alemmalla tasolla kuin noin pisimpään tutkimusorganisaatioita kehityksessä olleet asiat, niin tämä oppiminen yhteensä sijoittuu vähän tuohon väliin. Ja nämä kaikki muut keskeiset dokumentit ovat antaneet peruspisteitä, eli niiden oletettaisiin olevan kaikissa organisaatioissa joko olemassa tai tulossa. Mutta infrastruktuurien avoimuus on tunnistettu, että se on uusi alue ja se on täällä lisäpisteitä antava kohta. Mutta vastuullinen arviointi, ja sehän on muutenkin nyt vahvasti esillä oleva aihe, niin siitä näkyy, että se on ihan selkeästi kehittymässä oleva kohta. Ja sitten taas me katsotaan yleisimpiä palveluita, niin tietysti on hienoa, että kaikki palvelut ovat saatavilla tasapuolisesti. Samoin täällä on suurin osahan näistä ihan yleisimmistä on erilaisia julkaisemisen palveluita. Eli siinäkin näkyy se, että aloitejulkaisemista on kehitetty jo pidempään. Eli yleinen viestiminen niistä, sitten henkilökohtainen tuki, julkaisukanavat ja sitten tukea avaamiseen. Niin on kaikki julkaisemisen palveluita. Ja sitten täällä on tuo palveluiden yleinen saatavuus ja sitten henkilökohtainen palveluneuvonta, niin ne on toimintakulttuuri ja sitten on tuo aineistonhallinnan suunnitelmien teko on tietenkin tutkimusaineistojen palvelu. Ja sitten taas kun me katsotaan palvinaisimpia palveluita, niin ihan saisi, että nämä on kaikki alle 5 organisaatioista saatavilla. Ja sitten tietysti, että jos on palvelu, joka liittyy oppimiseen, niin se on sitten tietysti 5 korkeakouluissa, eikä koko populaatiossa. Narratiiviset CV:t, vastuullisen arvioinnin asia 19,
sitten oppimateriaalit vastuullisessa arvioinnissa ja julkaisumetriikan käytössä 11. Sitten on näitä varsinkin oppimiseen, niin kuin siihen, sen, siitä meritoitumisesta, niin nämä on myös varsin alhaiset. Ja sitten tämä, että yksikään organisaatio ei ollut vielä toteuttanut tätä, että uhailutiedot siirtyisivät automaattisesti avoimen oppimateriaalien kirjastoon heidän omasta järjestelmästään. Että oli, kuulin, että taas parissa organisaatiossa on ollut kehitteillä, mutta ei ehditty tähän kyselyyn mennessä saada valmiiksi. Eli nämä tulokset tulevat tuonne tiede- ja tutkimus.fi-portaalille tutkimustietovarannon verkkopalveluun niin, tämän päivän aikana. Ja organisaatioiden tiedot itse asiassa, kävin tuossa ennen tätä tilaisuutta katsomassa, niin ne näkyvät siellä jo. Eli jokaiselle tutkimusorganisaatiolle, joka on tuohon kyselyyn vastannut, niin kun menee siihen tiede- ja tutkimus perus- tai avaa sen, klikkaa sitä organisaation laatikkoa auki, että saa sen organisaation listan, niin sieltä kun menee sen oman tai mikä hyvänsä organisaatio, mistä on kiinnostunut kohdalle, niin sieltä heti ensimmäiseen näkymään sitten aukeaa se valinta, mistä pystyy sen avoimen tieteen tutkimuksen saamaan auki. Ja sitten nämä yleiset koko seurantaa koskevat tutkimukset, niin kun menee sen tutkimustietovarannon etusivulle, niin siellä on ylänavigaattori tiede- ja innovaatiopolitiikka, niin sitä kun laajentaa, niin sit saa näkyviin tämän avoimen tieteen ja tutkimuksen seuranta, ja koska ne ovat aakkosjärjestyksessä siinä ne valinnat, niin se on heti se ensimmäinen, mikä siitä näkyy. Ja täällä näistä organisaatioista, niin tämä perusvisualisointi on ihan tällainen pylväskuvaaja, jossa sitten on myös mahdollisuus vaihtaa näihin kahteen muun kuvaajatyyppiin, mitkä täällä on toteutettu. Ja sitten täällä näkyy, että tässä nyt esimerkiksi tarkastellaan ammattikorkeakouluja. Täältä ei saa, koska nämä on erilaisia sektoreita, erilaisia toimijoita, niin sellaista koontia, missä näkyy nämä kaikki sektorit yhdessä, niin sellaista ei ole toteutettu. Ja näitä tuloksia pystyy tarkastelemaan yliopistojen, ammattikorkeakoulujen ja tutkimuslaitosten tasolla. Ja tuossa vasemmassa yläkulmassa näkyy toi, tämän kyseisen sektorin avoimen tieteen ja tutkimuksen taso, joka ammattikorkeakouluilla on tämä 5. Ja sitä pystyy filteröimään, että jos olette tuttuja Power BI:n kanssa, niin täällä on erilaisia näitä näkymien suodattamismahdollisuuksia. Täällä pystyy valitsemaan esimerkiksi, että haluaa katsoa vaikka vain näitä edistämisen tavoista, vaikka pelkästään palveluita. Ja sitten, koska siellä oli toi avoimen oppimisen määrälliset indikaattorit, niin siinä vaikutti toi organisaatio, opetustutkimus, ja TKI-henkilöstön määrä, niin täällä on myös tämmöinen henkilöstökoon mukainen suodatus. Sitten koska mä olen perjantaina ottanut, niin tässä on näkynyt vielä meille testausta varten tähän organisaatiokohtaan, niin tätä ei sitten siinä nyt julkaistavassa sivulla, sitä ei enää ole. Ja tässä kun puhuttiin näistä puheenvuoroissa näistä edistämisen tavoista, niin tässäkin näkyy, että vaikka esimerkiksi julkaisemisessa, niin ohjaavat dokumentit ovat tasolla 5, palvelut ovat tasolla 5, niin sitten tässä on just tämä, että noista tuotoksista ammattikorkeakouluille on tosiaan tullut vain tämä 3, että tällä seurantamallilla se on mennyt noin. Ja sitten sama avoin oppiminen, niin sielläkin ohjaavat dokumentit ovat parhaalla tasolla, sitten palvelut hieman alhaisempana ja tuotokset. Eli tässähän seurattiin sitten tuotoksina avoimen oppimisen kirjastoon tallennettuja oppimateriaaleja. Ja se oli itse asiassa sellainen kohta, jossa sai
lisäpisteitä, niin tämä on sitten ollut kuitenkin alhaisemmalla tasolla, eli tämä on samantyyppinen kaikilla sektoreilla, tämä ihan sama, eli tässä me, että ohjaajat dokumentit ovat yleisesti parhaalla tasolla, palvelut sitten toiseksi parhaalla ja sitten nämä tuotokset vielä alhaisimmalla tasolla. Eli jos esimerkiksi sellainen mallia halutaan säätää sillä tavalla, että jatkossa nämä tuotokset saavat isomman painoarvon. Ja sitten esimerkiksi meillähän, kun tätä seurantaa tehtiin, niin esimerkiksi opinnäytteitähän ei vielä ollut linjattu, eli niistähän ei pystytty vielä tekemään indikaattoria. Eli sehän tulee esimerkiksi tuotospuolella myös vaikuttamaan, että ne opinnäytteet tulevat sitten mukaan. Ja myöskään monografiosta ei ollut vielä linjausta, eli siitäkin sitten. Eli nämä indikaattorit elää ihan myös senkin mukaan, miten tämä linjauskokonaisuus lopullisesti valmistuu. Ja sitten täällä on sitten tällainen yksinkertaisen pitäinen suoritusindikaattorit, visualisointi, että jos joku sitten esimerkiksi tämän tyyppinen voi olla jossain omalle organisaatiolle esitettävässä visualisoinnissa ehkä sitten helpompi, selkeämpi. Ja sitten täällä on vielä tällainen tutkakaavio. Ja tässäkin just näkyy tuo, että ohjaavat dokumentit ovat parhaiten kehittyneet, sitten palvelut ja tuotokset on tuolla niin kuin vielä vähiten kehittynyt. Että täällä on näitä toteutettu tosiaan kolme vaihtoehtoa, miten tätä dataa voi tarkastella ihan sen oman käyttötarkoituksen siitä lähtien. Sitten täällä on jokaisesta kysymyksestä, niin nähdään tuo kysymysjakauma, se on niin kuin omana kokonaisuutenaan. Ja siellä pystyy, ja tässä on itse asiassa kaikki sektorit kyllä yhdessä yhtenä vaihtoehtona. Eli siinä sitten nähdään, että ja prosentuaalisesti, että kuinka moni organisaatio on mikäkin vaihtoehdon valinnut. Ja täällä on sitten myös näitä suoritusvaihtoehtoja ihan samalla tavalla kuin tuossa asteet ja tasot visualisoinnissa. Ja sitten tästä avoimesta julkaisemisesta, niin tässä on tuotu tänne avoimen tieteen ja tutkimuksen alle dataa, joka ei ole osa seurantaa. Eli koska tätä avointa julkaisemista on kehitetty jo pidemmän aikaa, niin siitä on tutkimustietovarannossa saatavilla jo ihan hyviä mielenkiintoisia aikasarjoja. Ja tässä on sitten haluttu käyttäjille tuoda enemmän tietoa kuin mitä vaan pelkkä seuranta olisi tarvinnut. Ja tämä pystyy suojattamaan, tämä pystyy kyllä saamaan ulos myös ihan täsmälleen ne filterit, tai siis ne indikaattorit, mitä käytettiin seurannassa noiden valintojen avulla. Mutta sitten on tosiaan, kun tässä on tämä aikasarja mahdollisuus, ja sitten tämä pystyy todella monella tavalla filteröimään tätä tietoa, niin tämä saa organisaatio omiin käyttötarkoituksiinsa hyvin, hyvin monella tavalla halutessaan tätä tietoa. Tämä tietysti näyttää hieman monimutkaisemmalta, mutta tosiaan, että saadaan ihan tieteen aloittain ja sitten tyypeittäin ja organisaatioittain ja tosi, tosi monella tavalla. Ja sitten saadaan paitsi niin kuin lukumäärää, niin sit myös osuutta. Ja tämä on vielä silleen, että tässä on tämä viikograafi. Sitten on yhdeltä vuodelta saatu sen pylväs näkymän ja sitten sen saa vielä taulukkona, missä on ihan ne julkaisumäärät. Ja sitten tosiaan tämä organisaatiovisuaalisointi, mistä mä aluksi jo mainitsinkin, niin tämä näytti olleen jo tuossa aamulla toteutettuna siellä ihan julkisessa portaalissa. Niin tässä on myös tuo aikasarjagraafi tuossa vasemmassa yläkulmassa, niin se on myös tällaista seurannan ulkopuolista dataa, mutta se on haluttu just, että siinä näkyy tuo kehitys pidemmältä ajalta, niin se on kuitenkin tuotu käyttäjille tähänkin näkymään. Ja sitten täällä on tuo organisaation oma taso, sitten näkyy se vertailu, tai sen sektorin taso. Sitten pääsee tarkastelemaan organisaation jokaiseen kysymykseen antamaan vastausta. Ja sitten tuossa on nuo osa-alueet, niin sitä voi sitten vielä tarkastella noiden edistämisen tapojen tasolla, eli voi sitten
alkaa sieltä vaan noin osa-alueet. Ja sitten Powerbankissahan on tietysti mahdollista valita myös, niin kuin, että valitsee niistä yhteenlaskettuna, mutta se ei ehkä tässä ole kauhean, että se on mahdollista, mutta ei ehkä aina kauhean järkevää tulossa. Ja sitten tosiaan tuo ylväs kuvio näyttää sen organisaation avoimuuden asteen verrattuna sitten siihen sen sektorin avoimuuden asteeseen. Oliko näistä visualisoinneista tullut chattiin mitään kysymyksiä? Täällä on jonkun verran kommentteja ja kysymyksiä. Joo. Edellisen vielä. Okei. Okay. Tarvitsee varmasti löytää keitä, että millainen vaikuttavuus paikallisesti, kansallisesti ja kansainvälisesti syntyy olevainen kasvun myöntä. Sitten on kysymys, että mistä päätämme katsomaan hyvien käytäntöjen listaa, eivätkä palvelu vaikuttaneet myös pisteisiin. Joo, eli hyvien käytännössä, mä ensin ihan alussa sanoin, että ne hyvät käytännöt, mitä kerättiin, niin niistä, mitä on kerätty jo ennen tätä seurantaa, niin ne kaikki hyvät käytännöt tulee tämän vuoden aikana ihan omana tietokantana, jossa pystyy sitten niitä tosiaan hakemaan ja filtteröimään ja tutkimaan monelta eri kannalta. Ja ne ovat antaneet ihan sen seurantamallin mukaiset pisteet, eli en nyt muistaakseni jokaisesta tällaisesta hyvästä käytännöstä. Siis tietenkin niitä piti olla eri sektor, eri niin kuin alueen hyviä käytäntöjä, mutta kaksi lisäpistettä tuli niistä. Et kyllä ne ovat huomioitu. Mutta niitä tosiaan, kun se toteutetaan niin kuin raportointina sitten toivottavasti käyttäjille hyödyllisemmässä muodossa, että niitä pystyy tarkastelemaan. Et sille tulee ihan kaikki se tieto, mitä vastaaja on vastannut, ja sitten sinne tulee tosiaan vielä nämä haku- ja filterointimahdollisuudet, niin toivotaan, että se on sitten, vaikka ne ei nyt ole heti käytettävissä, että se on sitten, kun se tulee käytettäväksi, niin sitten mahdollisimman hyödyllinen. Ja niitähän saa sinne, että se kyselyhän on edelleen auki, ja niitä saa sinne käydä tallentamassa uusiakin, ja nekin julkaistaan sitten, että tämä ei todellakaan toivottavasti tähän seurantaan tältä osin päätty. Joo. Sitten on myös kommentti, että tärkeää on varmaan myös miettiä arvioiden muutosta pysyvyyttä eri arvioiden kohdissa. Ja lisäksi on kysymys infoiden avoimuudesta, että mikä infrastruktuurien avoimuuden näkökulma tulee olemaan seurannassa vuonna 2024 tähden. Se on varmasti asia, jota täytyy tässä keväällä indikaattorikehityksessä miettiä, koska sehän on uusi ja kehittyvä alue. Ja tulee kyllä olla, että mulla on seuraava tässä vielä yksi kallo tästä jatkokehityksestä, eli tuo edelleen kysymys ehkä toimii jopa siihen aasinsiltana, eli näitä 2024 seurantaa, se valmistelu on käynnissä, ja seurantamallin mukaisesti siihen tulee uusina indikaattoreina, selvitetään toimintakulttuurin ja aineistojen määrällisiä indikaattoreita, ja sitten yhteistyön indikaattoreita ei ollut tosiaan tässä 2024 mukana vielä ollenkaan. Ja näissä nyt tällä hetkellä työn alla on, että selvitetään mitä määrällisiä indikaattoreita, joita ei ollut tässä seurannassa vielä mukana, että mitä niitä on nyt jo saatavilla, että jos mainittiinkin esimerkiksi nämä tutkijan tiedot tutkimustietovarantossa. Että näitä kysytään sekä CSC:ltä että sitten toki myös muilta toimijoilta, varsinkin kansainvälisesti, että mitä siellä on mahdollisesti hyödynnettävä. Ja sitten samalla kartoitetaan kansainvälistä seurantakehitystä, eli mitä tiedetään jo, että on tulossa tässä lähiaikoina, ja sitten että mitä tiedetään, että suunnitellaan tulevaksi. Ja alkuvuodesta 2023 on meidän asiantuntijayhteisölle avoimia työpajoja, että niistä tehdään jo tätä suunnitelmaa, että mitä työpajoja olisi milloinkakin ja lähdetty, pystyttäisiin jopa, niin kuin, ei vielä kutsutasolla, mutta näitä päivämääräehdotuksia alkaa jo harkoimaan. Ja sitten tässä on, että tämä seurantamalli 2024, niin avoimen tieteen tutkimuksen ohjausryhmä vahvistaa sen
keväällä 2024 ja 2023 tietysti. Tämä muutos on kirjoitus ja olen pahoilla. Niin. Et näin olisi tarkoitus sitten tätä seuraavaa seurantaa valmistella. Et onko tähän tullut jotain kommenttia? Jos ei ole enempää kysymyksiä, niin pahoittelen tästä teknisestä ongelmasta tämän tilaisuuden aikana. Kiitän meidän puhujamme ja toivon, että kaikki osallistujat jaksavat myös seuraavalla seurantakierroksella osallistua seurataan, koska silloinkin toteutetaan kyselyä, että koska tänä vuonna mä uskon, että kansainvälisesti me saadaan kyllä painoarvoa ja huomiota myös näillä meidän erittäin korkealla vastausprosenteilla, niin toivotaan, että myös 2024 seuranta innostaisi vastaajia yhtä paljon kuin tämä vuonna. Kiitoksia kaikille.